Aika hämmentyneempä näyttää jotenkin. Aika easy. Hetkonen. Aika easy. Hetkonen, kenet tässä voi soittaa? Aika easy. Onks täällä jossain 5532. Ei oo mitään, kenellä voi soittaa. Onks tässä joku tämmönen niinku... Ihan faktojen mukaan, faktojen mukaan. Mikä, onks mä niinku... Silveri, sä oot bronssi. Onks mä jo tota, vähän niinku menneet aina lumiin vai? Mitäs tässä on? Base 31. Miksi sä naurat? Sä oot salemaa nopeampi kuitenkin. Oot sä yli 30? 37. Mikä se? Aamma. Se ei muuta. Aika taas sais, joo. Kyllä mä ihan... Rooppe on kyllä nopeempi. No se on, joo. Ja parempi vetää. Rooppe on fleda on kyllä aika mieleen tässä kuvassa, täytyy myöntää. Kato, ota rauhaa, ota rauhaa. Rooppe, saadaan hyvin tässä nyt. No niin, sit jatotaan vaan sieltä. Anna palaa. Hetkinen kello. Mä oon tässä mukana. Mitä luulet, paljon sulla olisi veto? Veto? Niin. 36. No varmaan aika lähellä olisi. Hei! Fysiikka on vaan... Fysiikka. I have 72 and you have only 75. Yeah. Sure. You have to go to gym. Do some exercise. Ei, kun mä just huomasin, että tossa täs oli se... Granilasta aina toukokuussa. Kiva, se on litikaa olla siellä jossain. Ihan legenda jenkissä. Säästä mulle yksi. Mä nautin siitä. Kyllä. Kiitos.